tätä näin niin muotoilija ja toiminut aika laajasti tuotesuunnittelun, tilasuunnittelun ja lavastuksen ja stylauksen parissa. Mun tausta on, mun koulutus on kalustesuunnittelussa, joka Suomessa usein ajatellaan suhteessa ihmiskehoon ja ergonomiaan ja kaikki se on itsestäänselvää. Mä olin kiinnostunut vähän syventää sitä kalusteen suhdetilaan ja sen takia opiskellut arkkitehtuuriin. Mun ideana on tehdä, niin menen eroon se mittakaava, tilasuunnittelut, lavastukset ja stylaukset. Voidaan mennä tosi isosta mittakaavasta ihan niin kuin detaljeihin, niin kuin piparakun muotoilu. Ja siinä on ajatuksena se, että mä pystyn ikään kuin kokeilisempi sellaisissa väliaikaisissa asioissa ja testaa erilaisia rakenteita ja sommitteluja ja muita, että mä pystyn sitten niinku hyödyntämään semmoisissa pysyvimmissä isommissa projekteissa. Ja nämä niinku tukee toisiaan, nämä on sellaista niinku sormiharjoittelua, että joka pysyy virheessä, ettei ole niinku siinä kahden vuoden tuotesuunnitteluputkessa. Ja se, jos nyt jotenkin määritellä, mikä on erityisiä mun tekemisessä, on sillä tavalla, että kaikissa projekteissa yleensä näin niin ristiä jollain tavalla. Että mä käytän, kun mä teen tilasuunnittelua, niin mä tiedän aika kokonaisvaltaisesti, suunnittelin siihen paljon kalusteita ja sit toistepäin, että ne aina niin kuin, ristee. Tätä näin, niin ilon tuottaminen muille ihmisille ja mulle itselleni niin oikeastaan se, joka mua ajaa. Mä koen itse kauhean suurina elämyksinä vaikka tunnelmalliset tilat tai hyvät bileet ja siihen liittyy jollain tavalla se kehys, vaikka tila missä ollaan ja niin kuin se kalustus, mutta jollain tavalla se niin kuin ihmisten kohtaaminen ja se on se, mikä mua niin kuin ajaa. Niin kuin suunnittelemalla jonkun tietynlaisen tilan, niin mä pystyn niin sillä lailla säätelemään sitä tunnelmaa, mikä siellä on ja tuottamaan ihmiset mielihyvää sitä kautta. Mä oon huomannut, että vaikka mä oon tosi kiinnostunut tuotesuunnittelusta kalusteista, niin harvoin niin mikään tuoli siis jotenkin muuttaa mun elämän. Ja niin jotenkin enemmän mennyt vähän niin kuin mä huomaan semmoseen niin kuin jälkimaterialistinen jollain tavalla, että se on niin se elämys ja yhteisö, joten se kokemus niin on merkittävämpää.